Ei tule minua. Mut sä kuulit sen, mitä me juteltiin tänään. Lopeta sun tullut sun käsi. Joo, mulla on Katso paita. Oo, mun paitani. Kun paremmin pitää. Miten tää tapahtuu? Vietti, onko sä pistänyt vanhat jo pois? Älä Mertsi kyttää mua, kun vitu halpaa huoraa. Anna sulle joku vitu halpaa huoraa. Mä en oo kattonut suhun päinkään, Niko, äsken. En kattonut vittu suhun päinkään. Mä tiedän. Niin. Mä en kattonut Niko suhun päinkään äsken. Tänään, niin. Mä en kattonut suhun päinkään. Halpa huora. Mä katsoin ehkä Olis ohi. mä joku vitu huora, mikä tuotiin tänne taloon tänä iltana. Eikä mä istuin tänään, kun teille vittu aukesi noi verhot, niin mä olin vittu pelkkä vittu vanha lahna tossa Kuka ei oo vittu sanonut, sängyllä. Niko, niin älä. Joo, sun silmät vittu näytti sen. Ostaako joku pattereita? Se näytti mulle vaan humalasta. Ehkä tarvinnutkaan susta enempää nyt. Sait uuden leikkikaveri, se kävi ennenkin. Niko, nyt sä puhut jotain ihan ihmeellistä. Vaan se kävi Sipan kohdalla. Sipa sai uuden leikkikaverit ja ja yhteisen unohdin. Ja sulle kävi ihan samalla tavalla. Ei, Niko, nyt lopeta. Vittu, minä en tollasta kuuntele. En minäkään vittu kuunnellut suomalainen päivää. Aha. Vittu välillä pitää kuunnella vittu ääliä mätsiä juttuja. Niko! Mä en taju sun juttuja välillä. Rauhoitut Niko! Päästä irti! En päästä, sä rauhoitut nyt. Niko, tulisitko päiväsyrjään? Älä aina lässytä vittu sun omiin mielipiteitäs. Mitä mä sanoin? Jos mä lähden nyt, niin mä oon vittun tyytyväinen siitä. Mä oon vittun tyytyväinen, jos mä lähden. Mä vittu katsoo ton ämmän vittun naamajan hetken. Se on vittu lesban, mikä vittu auttuu. Rauhoitu, jumalauta. Ei, tää on jotain. Helvettiä, mitä mä sanoin? Tiedätkö, kun mä en edes kattonut... Älä kuulu mulle mitään, se on huono koko ajan, mä en tiedä mitä. Mitä ihmettä? Kun mä en edes kattonut siihen päin ja se alkoi huutaa mulle. No mulla on joo tauko. Ei oo mitään, siitä tulee. Herra Jumala, vittu mä en kyllä tänne oikeesti josta alkaa tähän mennä. Teillä on ne 2 patteria mulle nyt! Patterit! Kiitos. Mä en sano mitään, koska mä en tiedä. Mä olin täällä ulkona koko ajan. Omissa oloissa. Ei, mutta siis mä kerroin sulle vaan. Et mä en oikeesti vilkastu siihen päinkään, se alkoi huutaa. No okei, ei tarvii joo, ei tarvii. Koska mä en ota tässä nyt mitään puoleen, koska mä en oo kuullut mitään mistään. Mä voin kuunnella periaatteessa Mertsi, mutta mä en voi tietää mitään. No ei tarvii. Mitä kävi? No siis mä seisoin tossa, mä olin vaihtanut patterit, nojasin seinään ja sanoin, että mä menen nukkumaan. Sen jälkeen mulle huudetaan, että mitä vittua sä katot mua, kun nyt hiljaa, mä kerron vaan Juhani, mitä tapahtuu, koska se kysyy. Mä kysyin, että mitä tapahtuu. Niin. Mä sanoin sille, tai se alkoi siis huutaa, mä en edes vilkassu sinne, mä en kattonut Nikos hiljaa. Älä sano mitään. Mä en kattonut siihen päin silmäykselläkään. En vilkassukaan sinne päin, se alkoi huutaa, mitä Mertsi sä katot mua kuin jotain halpaa huoraa. Siinä vaiheessa kun noi verhot aukes, niin mikä musta tuli joku vanha lahna. Jotain tällaista se alkoi huutaa mulle. Sitten mä sanoin, että nyt lopeta. Sitten se sanoi vaan, että jotain pälä. Mä sanoin, että nyt lopeta. Sitten se huusi jotain tosi törkeitä, se haukkui mua, mä en muista mitä. Mä sanoin, että vittu minä en jaksa kuunnella ja lähdin tänne. Niin sit se läiskäsi tälleen viinilasin mua päin. Minä olen vaan täysin sun puolelle. Siis koska mä en vilkassu sinne, sä seisoit sen vieressä. Jokaisiksi mä sinne päin. Mä en kattonut, vittu mä en kattonut sinne Mä voin kuunnella, mutta mä en ota puolia, koska mä oon koko ajan. Ei ole mitään vikaa Mersissä. Vittu, jos oikeesti mua päälle